Moi! Mä oon Jenni, 17. Mä oon Kouvolasta ja mä oon toivottavasti Juissin seuraava kesäsomettaja 2016. Mitenköhän mun pitäisi tää esitellä? Juissi on ison osan mun elämää ollut pitkän aikaa, koska se on paljon helpompi kuljettaa mukana ja se on paljon terveellisempi kuin limsat. Ja koska mä sairastelen, niin mulla menee niin paljon lääkkeitä, että parempi pysyä eros limsoista. Mä toimin blokkaajana Sairaankauniilla, joten sieltä voi vähän katsoa sitä, miten hyvä mä oisin ja oisinko mä just sellainen, mitä Juissille haetaan. Mun kesään kuuluu aika paljon, mutta mulla ei ole silti koskaan aikaa olla kotona kesäisin. Mun elämä pysyy aika lailla puistoissa tai kavereilla tai festareilla. Ja mun kesän kohokohtana on Prideit, joissa mä oon ollut nyt 3 vuotta peräkkäin ja tuun yhä olemaan. Toivottavasti mä olisin Juissin seuraava kesäsomettaja, koska mä haluan näyttää kaiken tän teille. Moikka!